Mä liekeissä, pannaan menee. Liekeihin bensaa sataa, mä jätän meistä palaamaan. Tänään on bileet, kaikki silees. Mä tuli tänään, mä meinaan tuli tänään. Tänään on bileet, kaikki silees. Ei se ehkä kannattanut teininä ruveta leikkimään tulella. Ne sanoisi polkkaavan ne omat näpit, mut joka trackilla kovat räpit. Teki musta pyromaanin, nyt painareikä päässä kun psykopaatit. On yöllä yli töissä ollut kylilöitä, polttanut klubeja kuin kynttilöitä. Ja nyt on valmistas juulimaan, kallista kuppia, kallista kuplivaa. Melokossa hyvä jengi tänään, siis otetaan ensimmäiset ensi hätään. Ei oo väli mitä löysti kustantaa, se kynnys pysyy joka kyytiin uskaltaa. Jos tuntuu niin mukaan vaan, että kun on taas mukavaa. Liekeihin bensaa sataa, mä jätän meistä palaamaan.